Ja tuossa aiemmin kun sanoin, että oli tullut sitä perintöä ja olen miettimässä, että tälleen verotuksellisesti sun muuta ajatellen, niin kannattaisiko minun maksaa, tai ei verotuksellisesti, vaan korkojen maksuja ajatellen, kannattaisiko minun maksaa autolaina pois vai kannattaisiko mun sijoittaa nämä yritykseen ja pistää poikimaan vielä enemmän. Näissä on monta koulukuntaa ja vaihtoehtoja on paljon. On totta kai just, että maksan tällä hetkellä korkeasta 8 tonnia autolainaosuudesta, mikä onko 4% suunnilleen tällä hetkellä. Tosi laina on kiinteä, eli tällä hetkellä tilanne tulee olemaan se, että 7 vuoden päästä, kun tämä korko raukeaa, niin siinä tulee olemaan vielä maksettavaa. Mutta semmoinen pieni etu siinä tulee olemaan, että olen myös saanut onnellisen sattumien kautta myös työpaikalta tämmöisiä osakeoptioita, mitä saapii noin 3 vuoden päästä alkaa vasta maksamaan ja vähän myöhemminkin. Se on ihan hyvä summa laskennallisesti. Jos mä itse en ala näitä myymään missään kohtaa, niin nämä rahat voidaan esimerkiksi käyttää tähän jäljellä olevan lainaosuuden poismaksamiseen sitten, kun se aika tulee sen 7 vuoden päästä. On mulla toisiakin osakeoptioita myös työpaikan että muiden kautta, mitä voin käyttää, eli en ole niin silleen ongelmissa sitten, kun se lainan poismaksu tulee, mutta totta kai niitä korkomenoja menee joka päivä. Mutta sitten taas, pystyisinkö mä saamaan kumminkin tälle 8 tonnillekin yli 4% tuottoa per vuosi? Aika varmasti.